Sillä on joku ase. What's that weapon? Drop it! Sillä on tuksulamppu. Oh, don't take gun! Don't. Fuck that. That's not nice to do. Onko se jo mun repusta otti ton vittu? Vittu savolaisia pitää vittu tulla tänne ihan oikeesti vittu. Pois stadista vittu ihan oikeesti. Siis oikeesti vittu. Mun riittää nää maahan muuttaa oikeesti vittu. Älä äijä etuilee. Kyllä mitä oikein tulla tänne stadiin vittu herroille? Älä etuile vittu. Ole savolainen, ole maahanpalle. Se on vittu huittislainen vittu. Ei tuolla sairaala. Ei jämmä, onks heittää röökiä? Ei oo, heittää sulle röökiä. Mitä vittu? Miksi vittu naurat mulle? Vittu, turppa. Ai, maidot löytyy tuolta osastolta 7. Toi Valion. Se on tosi. Entä, hei, saaks tässä sitten tarjouksella noita nuolia mukaan? Jos sulla on S-etukaa, niin kyllä. No, mulla ei ikävä, se jäi kotiin kyllä. Täällä on Bloodbackin 2! Jos sulla on henkkarit mukaan, voidaan katsoa sun asiakasnumerot tuolta meidän järjestelmästä. Joo, se olisi tosi niinku ihkuu, tiiäts. Tosi ihanaa. Okei, mennään, mä käyn katsoa tuon takahuoneen. Mennään, missä vitus meillä on ovet, mä en tiiä. Pysy siellä, mä tuun kassalle ihan justiinsa. Joo, mä pysyn täällä. Kassoilla tarvitaan myyjää. Moi, tota, joo. Kukas tää tarvii apua? Kuka tulee sairaan? Täällä ei pyydä limua. Tää oli aika tyhmä juttu.